No moro sanotelle kaikille, se on Glyfitellä taas, tervetuloa jälleen kerran Muminan pariin, yeah! Ja kuten huomaatte, mulla on kädessäni, toisessa kädessäni soihtu ja toisessa kädessäni pikakse, koska joku teistä oli keksinyt ehdottaa tai mainita sitä kommenteissa, koska mä en itse ikävä kyllä muistanut, että tällainenkin ominaisuus on olemassa, tai siis tämän snapshotin mukana tullut, joten kiitos tästä, eli mä nopea demonstroin, mitä tää meinaa, eli soihtu tuohon, ja no, toi ei ollut kyllä mitä mun tehdä, eli siis soihtu tähän, F-nappia painetaan ja nyt päästään hakkaamaan näin. Sitten jaa, ei mun olisi tarvitse vaihtaa näitä hommien paikkoja. Okei, mutta sit tosiaan voi laittaa soihtua right-klikistä ja mainita eteenpäin tuosta normaalisti, mikä vasemmasta klikistä. Ja tosiaan, kuten ehkä huomaatte, tai sitten ette, niin aina blogi tulee takaisin. Niin mulla on inventorissa vähän tavarat muuttunut, koska mä kävin vähän tsekkailemassa tätä Muminan ympäristöä. En mitenkään dramaattisesti, mutta vähän kävin katsoa sitä, mitä ihmiset on tehneet. Joten sen seurauksena mulla on saattanut tavarat vähän muuttua, mutta se ei nyt siis tosiaan mitenkään kovin kummonen tsekkaus. Lähinnä katsoin, että mitä ihmiset on rakennut. Tää servu lakittaa. Kuinka tää kehtaa? Mutta hei, nyt löytyy rautaa! Eli hyvät raudat saa sieltä hyölbuistii talteen. Harvoin kuin mulle X-rayta. X-ray olisi niin hieno. Älkää käyttää X-rayta. Se on oikeasti aika Törkeä käyttää sellaisia. Hyi. Ei, mutta siis tosiaan tää ei ole kyllä niin nopea keino, kuin mä olisin odottanut. Hyi. Mutta me saatiin 3 rautaa, joten se on ihan tarpeeksi. Älkää nyt blogit jääkö sinne. Tänne sieltä. Näin. Tosiaan tää seurun jo siis susta lagittaa, kuten huomaatte. En tiedä, mistä tämä johtuu, mutta näin. Se vain on aina välillä. Joskus servu lagittaa. Ja tosiaan tänne on ilmestynyt aivan törkeän iso tila. Tai tällainen alue, joka on mainattu ikävä kyllä, ja beacon, mikä antaa mining speedia. Eli niin, no se on nopeampaa mainata täällä. Mä nyt vasta tajun, kuinka kallista on tällainen tehdä. Kattokaa nyt oikeesti, mitä kaikkea se vaatii. Aivan järkyttävästi vaatii resursseja. Mä oon hakenut JFC:stä, eli Jobs Fried Chickenistä, vähän kanaa. Niin, päästään sitäkin syömään. Niin, mä yritän etsiä kun tällainen alue, missä tää beaconi vielä toimis. Tässä ainakin toimii, ehkä. Se ei toimi tässä. Ei toimi, joo. Niin tällainen alue, missä tämä beaconi toimii, yritän mainata täällä vähän eteenpäin, niin jos löydettäisi timanttia jotakin jännää. Mä haluan ehdottomasti päästä jotakin tökeröä rakentamaan tuonne maan päälle, niin sen takia mä en ollut täällä maan alla hirveän kauan olla, mutta jos tämä nyt jotakin tulisi käteen, niin se olisi aivan mahtavaa, loistavaa, uskomatonta. Ja niin, tosiaan täällä on yhteinen kaivossysteemi, moi! Moi, mitä Pertti? Pertti, älä lakita mun eteen, Pertti! Pertti, et sä noin voi tehdä, me pois, tää hakku ei tee paljon damagea, sun tavallaan kuluttaa tätä hakun kuntoa aika paljon. Come on, et sä mitään järkeä, sun pitäis kuolla jo. Kuinka kauan tää ottaa osumaan? Come on, Creeper Ross. Creeper, no niin kuoli ja se mä saan sitä yhtään mitään. Jota meidän leijeri on, XY on 14, aha, jaha, siinä on zombi, mä en ole viitsi, joka sekä tappelemaan, mut se alkaa tappelemaan mun kanssa. Täällä on, me ollaan leiron 12 nyt ehkä, noin, niin täällä on joku käynyt jo mainaamassa ihan mukavan tovin. Eli tosiaan tää on tämmönen yhteinen kaivosalo, missä kaikki saa mainata, ja pitää ilmeisesti kamat itsellänsä, hei, moi, ja, oi, okei, täällä onkin pysty hakkaamaan niin kuin, kuten vanhalla combat-systeemillä ennen aikanaan, tässäkään ei ole mitään järkeä, mutta näkään tuo hakku kuluu ihan mukavasti, kun mä vähän hakkasin tätä zombia, ja tää zombi ei tunnu ottaa yhtään damakee! Zombi! Nyt hei! Hei! Kuole jo! Nyt! Come on! Tää serullakin on niin kuolea se. Tää on hyvin ikävää, että tää on näin iso Mä en itse tykkää tässä yhteistä kaivosalueesta siinä mielessä, täällä kuten huomaatte, niin ne kaikissa ahkerimmat sankarit on saanut mainattua vaikka mitä, kun mä en löydä edes rautaa täältä hirveän paljon. Jonkin verran, mutta en hirveän paljon. Mutta kyllä me saatiin 6 raat, kyllä me saatiin sillä hakku tehtyä, joo, kunhan nyt vaan furnasen luoksi löytäis, eikö niin, mä oon mennyt ajatuksia sekaan, siis tosiaan siellä tämän mainospaikan alkupuolella, siis siellä missä tänne tullaan, niin on ilmeisesti sellainen automaattinen furnasesysteemi, eli sinne heitetään kamat sisälle yhteen kohtaan, ja sitten vedetään vivusta alas, ja se kone automaattisesti tekee ne, tai sulattaa ne kamat, mitä halutaan. Mä voisin sitä näyttää teille nyt sopivasti, koska mä en itsestä en ole vielä ehtinyt käyttämään. Mulla menee sanat aivan sekaisin, mutta en ole ehtinyt itse vielä käyttää sitä konetta, niin mä ajattelin, että mikä se parempaa kuin näyttää teillekin samalla, miten tämä homma toimii. Se taas olla täällä päin ehkä. Mun ehkä kannattaa hypätä, kun menee ruokaa. Tuolla ovi. Onko tuo ovi? Se on ovi.
Is this the right way, you might ask? Mutta minä en tiedä, onko tämä oikea tie. Todennäköisesti ei ole oikea tie. Sen huomasi siitä, että tämä minun kaivoshommani tuolla ei pitäisi tulla tielle. Eli me olemme menossa aivan väärään suuntaan. Tää on ongelmallista, että näin iso tää kaivospaikka, siis ihan senkin takia, että joku, oletko sinä siellä, ei. Senkin takia tosiaan, että tää on näin iso tää paikka, niin täällä voi olla vähän vaikea, kun löytää pois, kuten huomaatte. Ehkä meidän pitää mennä tänne suuntaan, ehkä. Mä uskon, että tää on oikea paikka, joo, kyllä tän täytyy olla, tääkin on iso alue, joo, tänne vaan. Siellä tuo näyttääkin olevan tuo sulatuskone, ja mulla tuli ukolle nälkä. Kuinka, sanotaan näin, että ukko ei varmaan kovin iso maha oma, kun se joka minuutin välein, joka pari minuutin välein pitää syödä tällaista niin kokonaista kanapalasta suuhunsa, että se ei kuole. Tai siis sille, että se jaksaa juosta. Valmiit! Oh boy, Netherbrickin oli kyllä yhtään mitään. Niin miten tää meni? Sulatettavat astiat. Näin, joo. Hiiliblokkeja. Siellä hiiliblokkeja, mutta tämä saluan keloita. Näin. Nämä saavat kelota ja lähtisikö se toimimaan se kone? Vipuu! No niin. Ei sitä! Tämä! Nei! Miksi se ottaa vain vääriä? Ai se ton takia. Näin. Ja tuolla se näkyy hiilipokki valmiina. Noin. Älä laita niitä netherbrickkejä sinne, jätkä! Tai kone. Älä laita niitä netherbrickkejä sinne. Come on! Ja puhelin. Sst, puhelin. Älä, ei, et tee sitä. Hups. Ei tässä mitään järkeä, on parempi sulattaa ite. Mulla meni hiiltä hukkaan tuossa, mutta tehdään köyhän miehen furnase. Tällä itse saataakin olla köyhän miehen furnase. Eli tässä tämä, ja sinne nämä, sisälle, ja näin. Noin, se on hyvin yksinkertaista. Kuten voitte huomata kenties. No niin. Ja nyt me tässä odotellaan vähän aikaa, että ei! Et ala ampumaan. Me odotellaan, että ne on sulaa tuossa ja otetaan kohta ne parempiin talteen. Tääkään ei kuulosta yhtä järkevällä. No niin, hypätään ajassa eteenpäin. Ja miksi mä lahitoin nää tänne? Eihän mulla hakkua rikkoa näitä. Oi, mitkä mysteerit. Hyppäsimme ajassa noin minuutin eteenpäin, niin on ehkä sulanutkin nuo furnaset. Ehkä, kenties! Tai sitten ei. Hei! Come on! Stop! Mitä? Älä sitä nuolta tuo siitä seinän läpi! Ei! Elä kämpi siinä! Noni! Yes! I'm free! Mä ympäröin sut, sä et pääse ampumaan mua! Ei! Sä et voi ampumaan! Ei! Seis! Ei, noin saa tehdä! Sinne vaan! Just noin! Sinne vaan! Pakita sinne! Elä tuu pois! Ei! Tää ei mennyt ihan suunnitelmien mukaisesti, mä melkein kuolin tuolle, ja mulla ei vieläkään sitä hakkua. Oi. Joskus tuntuu, että Minecraft ei ihan kovin helppo peli ole, ainakaan jos minä tätä olen pelaamassa. Jos mä hiivin, niin sen ei pitäisi nähdä mua. Hei! Missä se on? Missä? Hei! Stop! Et sä voi tehdä noin! Mihin se häipy? Hei! Jätkä! Hei, mä pitää syödä leipää, että mä en kuole. Hei! Hei! Yes, mä en näe sitä. Nyt, jos on tuossa, mä jumitan sen siihen. Ei, miten sä voit tietää ton? Et sä voi hypätä vaan siitä pois! Et sä voi tehdä niin. Stop, et tuu tänne. Joo, kämpit siellä. Tai no, älä kämpi siellä, mutta et tuu ainakaan tänne. Kunpa vain minulla olisi miekka! Hei! Noni, sinne jäi, vihdoinkin. Hirveä urakka, mutta se on tehty. Nyt mä saan noin raudatkin, yes. Mulla ei ole tikkuja tehdä uutta hakkua. Köh. Aivan mukavasti. Cobblestonekin ainakin, siitä ei ainakaan pulautu olemaan, mutta ja stonea, mutta olisi ihan se aivan mukava, jos olisi esimerkiksi puuta vähän enemmän jossakin, kenties. Joo, täällä on ilta. Loistavaa. Hundi tuli. Antakaa puuta, mä rikon teidän talot ja vien teidän puut kohta. Hei, tässä on puu.
Näin. Puuta tänne. Sieltä nyt äkkiä mä istutaan uuden puunhan tilalle tuota, jos tää... Tai kun olen saanut nämä lankut tästä. Hakattua talteen. Noni. Nyt vasta sapling. Saplingos. Anna, please, puu. Et sä voi tehdä näin, että sä tanna mulle yhtään saplingia. Et sä vaan, sä et voi tehdä näin. Sä annat mulle se sapling. No niin, sieltä tuli. No niin, kyllä sä voit tehdä tolle, nyt annat sapling. Yes. Se oli tässä kohti. Noin. Hommathan menee just niinkö suunniteltu. Yes. Sitten vähän tikkuja. Näin. Ja nyt vain craftaamaan vaikkapa VPn talon sisällä. Siinä. Nyt tehdään joinks tosta hakku. Yes. Ja sitten miekka. Että me ei kuolla. Yes. Näin. Noni, tää on hyvä lähtökohta. Yes. Just noin. Time to strike. Mä haluan tehdä pari yllätyskylttiä. Klyffi Protectron. Ai. 0 päivää ilman Klyffin kuolemaa. Hei. Ei noin saa tehdä. Omista chestiä vaan kaikki pitää kaivaa. Hyi. Flunssa on hyvin ikävä asia. Tehdään tota pari tällaista kylttiä. Näin. Mitäs täällä? Noituutta. Witchcraft. Noituutta. Tuota. Mä haluan jättää tällaisen hienon oman kyltin tänne. Antakaa kamaa. Pls. Te. Röfi glyfi. Näin. Ja nyt mä teen arkun tälleen taitavasti tänne. Tästä näin. Yes. Näin. Ja nyt mä laitan tähän arkun. Mikä sen parempi keino saada kamaa kuin kinuta sitä? Nimittäin minä keksin vaikka montakin, mutta tämä on yksi. Chops fried chicken, vähän kanaa tuosta talteen. Näin. Ja täällä on tosiaan tehty sokeriruokafarmi, jossa tehdään sokeriruokaa. Ja mulla ei vieläkään mitään ideaa, missä sokeriruoko ilmestyy, kun se on farmattu. Itse käydään katsomassa. No, olipas vaikea mysteeri. Ei, mutta mä eilen kävin tosiaan näin tän talon, niin sinne pääsi sisälle jostakin täältä. Ja tuota arkku ei vielä ollut tuossa. Niin, se sokeriruoko ei oikeasti mennyt mihinkään, tietäkseni mihinkään järkevään paikkaan. Tai sitten meni, mutta mä en vaan huomannut sitä. Ja sitten täällä tuossa nähti tuollaisen hienon kuopan, johon Joppi yritti tehdä tällaista hissiä. Slime block hissiä. Hirveän iso pudotus, kuten näette, mutta ei tarvitse saa sitä valmiiksi ja rakensi jonkun aivan omituisen näköisen kierreportaikko systeemin siihen tilalle. Jep. Täällä on kyllä, kuten huomaatte, niin tosi paljon on porukka saanut rakennettua vaikka mitä. Et mikäs talous täällä päin on? Tää on vähän erikoismärkäinen talo, sen takia pitää käydä katsomassa, mikä se tämä on. Joinks, no niin, hei! Moi, tässä timanttia, no ei. Hei, et räjää! Tää ei mun talo, et räjää! No niin, hups, melkein säikeet sehti räjähtä sinne. Tää on niin oma kaivos. Kuinka kehtaa pitää omaa kaivosta? Tässä se on vaikuu tollanen, ai, sellonen, tiedätkö, kellari. No, pikkuvikoja. Melkein sama asia. Tytyty. Thank you. Kiitos. Mä sain tapettua ensimmäisen monsterin, mä sain sitä achievementin. Yes, tämä on suuri saavutus. Mitäs täällä on? Kaikki tiet vievät muminaan. Hei, kattos toi argu tuol. Katokaa argu takanan. Näin. Ehkä ne ihmiset huomaa. Katokaa argu takananne. Hei, kattos toi argu tuol. Antakaa kamaa, please, röfiklyfi, noin, ja joku päivä tänne ilmestyy yksi netherrack, jolla mä en tee yhtään mitään, mutta se ei haittaa. Pikku vikoja. Hoi. Mutta hei, musta tuntuu, että nyt olisi hyvä aika lopetella tämä video taas tähän tällä kertaa. Toivottavasti te olette pitäneet tästä Mumina-videosta, ja ehdottomasti, jos piditte, niin jättäkää ihmeessä sitä tykkäystä, niin mä tiedän, että te haluatte nähdä lisää Muminaa. Jos teillä on jotakin kommentoitavaa sanottavaa, niin jättäkää se kommenttia sinne videon alapuolelle, ja jos te ette nyt jostain syystä sitä ole tehneet, niin kannattaa tätä meikäläisen kanavaa, niin pysytte perillä meikäläisen uusista videoista. Mutta joo, hei, pidet voittaa, se on Klyffi, moro!
We'll be right back.